Make, sä tulit takaisin kotiin joulukuussa ja nyt on selvää, että myös seuraavat kaksi kautta jatkat täällä. Miltä tuntuu näin klassisesti? No, sen jatkon kannalta niin tuntuu tosi, tosi hyvältä, että kyllä mä oon tosi iloinen, että mä saan jatkaa täällä. Ja kyllä niin kuin, tähän oli helppo tulla tähän joukkueeseen ja se oli niin kuin, tosi kiva kiitelle, kun pääsi taas tänne paljon tuttuja niin huollon kuin hierojen kuin kaikkien muidenkin taustahenkilöiden osalta, niin kyllä tämä oli tosi kiva tulla ja muistella kans vähän menneitä, mutta nyt tietysti pitää katsoa tulevaa ja tosi hyvillä fiiliksillä siitä tulevasta, että nyt vaan tämä loppukausi ei mennyt niin kuin toivottiin, mutta sitten pitää ottaa oppia ja mennä klassisesti eteenpäin. Niin, mikä sulla tavallaan, iso pettymys tietysti, kun kausi päättyi niin nopeasti, mikä semmoinen näppituntuma sulle jää, missä erityisesti pitää joukkueena parantaa? No kyllä mun mielestä se suurin parannus, niin mun mielestä tulee hyökkäyspelaamisen kautta. Ja se tulee sitä kautta, että meidän pitää pystyä olemaan vaarallisempi vastustajalle. Meidän pitää olla vaikeampi joukkue pelata vastaan. Se on niin kuin mun mielestä suurin. Että totta kai siinä on paljon myös oman pään ja puolustuspään pelaamista, mutta meidän pitää olla vaarallisempi, vaikeampi joukkue pelata vastaan. Meidän pitää olla fyysisempi. Ja siinä on monta semmoista elementtiä, pientä elementtiä pelissä, mitä meidän pitää pystyä tehdä paremmin, mut suurin on se, että et vastustajalle ei saa olla helppo ilta meitä vastaan koskaan. Täällä on tietysti areenalla nyt sen 28 metrin levyinen kaukalo, aikaisemmin se oli 30, se kaveni 2 metrillä tähän kauteen. Monessa paikassa on se NHL-kaukalo KHL:ssä ja sitten on näitä 28 metrin kaukaloita. Pitäisikö jokereiden vielä enemmän pyrkiä siihen pystysuunnan peliin vai onko se vähän semmoista hybridikiekkoa, mitä tässä sarjassa pitäisi pelata, että pärjää? No siis se on tietenkin se, mitä yhdessä päätetään ja sitä pitää pystyä toteuttamaan paremmin, mutta kyllä mä näkisin, että nykyään modernissa jääkiekossa, niin siihen on syynsä, miksi pelataan nopeasti. Että se on nimenomaan just sitä, että se on vaikeaa vastustajalle. Sitä on vaikeaa pelata vastaan, kun sieltä koko ajan tullaan, koko ajan pelataan pystyyn nopeasti ja tullaan kovaa päälle ja silloin se prässi ja se paine on koko ajan päällä. Niin mun mielestä se on ehkä semmoinen, mitä mäkin näkisin, että me pystyttäisiin tekemään vielä paremmin. Tämä kausi oli meille kaikille ja sullekin vähän erilainen. Pitkään odotit sitä sopimusta ja sitten vihdoin pääsit irti. Kuinka innolla sä odotat jo seuraavaa kautta, kun sä pääset tavallaan tekemään sen normaalin valmistautumisen? No kyllä oikeastaan se on, sä sanoit sen tosi hyvin, että kyllä mulle niin kuin just se, että oli kiva tulla tähän, mutta tulinhan mä kuitenkin ihan kesken, että 2/3 kautta oli jo pelattu ja mä kerkisin parikymmentä peliä tuossa pelaa plus playoffit, että kyllä niin kuin nyt mulla on oikeastaan semmoinen, niin kuin, totta kai oli tosi innoissaan ja tietenkin antoi niin kuin kaikkensa tuossa, ei se niin kuin muuttanut mihinkään, mutta just se, että nyt tietyllä tapaa pääsee rakentamaan sitä eri tavalla, koska nyt se seuraava 2 vuotta niin on niin kuin selkeä, missä tulee pelaamaan. Ja sitä kautta niin se tuo myös paljon motivaatiota ja tuo myös semmoista niin kuin tulevaisuuden näkymää. Ja itse just pitää paljon miettinyt, että miten mä sitä lähden rakentamaan. Ja kuitenkin tarkoitus on saada joka ikinen sentti itsestä irti ja kaikki mitä lähtee. Ja mä haluankin tuoda kaiken, mitä musta vaan voi tuoda, niin mä haluan tuoda tälle joukkueelle, tälle seuralle. Niin se on tosi positiivisella tavalla hyvä haaste. Motivaatio on ihan tapissa. Ihan tapissa. Fanit on tietysti ymmärrettävästi ollut myös pettyneitä kauden jälkeen, ihan niin kuin kaikki täällä. Mitä sä haluat heille sanoa siitä tavalla, että millaista se on tuolla kopissa, miten pelaaja suhtautuu pettymykseen, kuinka kovasti se tavallaan sitten myös antaa energiaa siihen tulevaan, että halutaan kehittyä? Niin, no siis tietysti suuri juttu on se, että oli se suuntaan tai toiseen, niin se on tärkeää, että fanit on kiinnostuneita ja fanit on sydämellä mukana. Ja se on myös se, mitä meiltä vaaditaan. Ja mä henkilökohtaisesti esimerkkinä niin aion antaa kaikkeni sen eteen seuraavan 2 vuoden aikana, jotta me pystytään nousta sille tasolle, millä me halutaan pelata ja millä mun mielestä meidän myös pitää pelata. Että tämä on iso organisaatio, tämä on iso joukkue. Tämä on iso seura, meidän pitää pystyä voittamaan. Nimenomaan voittamisen kautta ja menestymisen kautta tulee se uskottavuus ja semmoinen itseluottamus ja semmoinen oikeaan suuntaan meneminen.
Et tota, se on mun mielestä se niinku isoin message, mitä mä haluan antaa. Et kyllä se, niinku, se jokapäiväinen työ, niin se on täällä, mutta meidän vielä pitää sitä pystyä vielä olemaan parempi ja vielä pystyy antaa enemmän tälle seuralle.